Hyvää iltaa kaikki. Joo, voisi sanoa, että on semmoinen hikinen päivä takana. Nyt on alkanut se niin sanottu hellejakso. On ihan oikeastaan niin sanotusti vittu vuohossa saanut koko päivä olla, kun minä olin tulla töissä. Ja sitten minä vielä kirmasin tuonne siskon luokse kahvijuontiin. Ja ihan yhtä tämmöistä eestaas laukkoa, mistä on ollut koko päivä. Ja minä ajattelin, että tokihan tämän kurjuuven ja tukaluven ja kuumalon voisi sitten jollakin tämmöisellä pienellä projektilla niin kuin kruunata. Niin minä ajattelin, että tänään siivotaan minun autoni. Joo, kaikkihan mulle aina siitä vittuilee, että minkä takia mulla on niin paskana ja sotkunen auto. No tässä on teille vastaus, koska minä olen niin helvetin laiska, niin minua ei kiinnosta sitä siivota. Niin ihan siitä syystä se on niin sotkunen ja paskanen. Mutta minä nyt ajattelin, että nyt voisi olla semmoinen fiilis, että siivotaan mikra sitten ihan sieltä sisältä aivan hienoksi. Ostin tämmösiä ihan sitä käyttötarkoitusta varten. Sanitol, monikäyttöinen desinfiointipyyhkeitä, niin ne on varmaan ihan hyviä auton siivuuseen. Sehän pitäisi oikeastaan imurojakin. Siellä on varmaan puoli toppaa sätkän puruja pitkin ja poikin, kun minä aina siellä tupakoita pyörittelen, mutta minä en kyllä imuria viiti raahata tuonne pihalle, niin täytyy keksiä nyt joku toinen ratkaisu, että millä minä ne kaiken maailman murusat ja muut paskat sieltä saan poikkeen. Joo, ja muistutuksena vielä kaikille sitten, että striimihän se tosiaan tulloo tämän viikon lauantaina, 29. päivä. Pekka, Petri, Petra, Petteri, Peetu, Petrus, Pet ja Pietari ja Pekko viettävät silloin nimipäiväänsä. Ja kello 17 tuttuun malliin aloitellaan. Ei ole kyllä mitään ihmeempää ohjelmaa tähän striimiin, mutta katsotaan sitten mitä tapahtuu vai tapahtuuko mitään. Kaalijohan me tietysti otetaan ja paskoa puhutaan, niin silläpä sitä mennään. Mut joo, minäpä alan tässä pikkuhiljaa lähteä tuonne pihalle. Katsotaan sitten, että minkälainen hävityksen Cheru-Chalemi se minun auto oikeasti onkaan ja miltä se sitten näyttää, kun se on saanut vähän naisen kosketusta osakseen. Mistähän se muuten jotkukin, että se on meillä, tai johtuukin siis, että se on meillä akkoilla hyvin niin yleistä, että ne on nuo autot oikeita sikolatteja ja ukoilla on sitten taas huusolit yksiä sikolatteja, mutta autot ihan tip-top kunnossa. Enpä tiedä. Ja nyt varmasti joku kommentoi, minä olen nainen ja minulla on aina siisti auto. Helvetin hyvä. Täällä sitä ollaan nyt sitten hävityksen kauhistuksen äärellä. Että kuten näkyy, niin pölyä löytyy ja kaikkea tuommoista roinaa löytyy. Ja takapenkki on sitten vähän niin kuin samassa jamassa, että kyllä minä luulen, että tässä ihan hyvä tovinen saadaan askarrella, että tämä saadaan selekattua. Joo, mä keksin, kun ei sitä imuria viihtinyt ottaa tähän, niin teippiharja. Tällähän minä näppärästi harjailen nuo kaikki muruset pois. Nämä makso Ikeassa, oliko nämä euron tai puolitoista kipaleelta, niin tämä kyllä välttää tähän hommaan aivan hyvin. Tässä takapenkki, tai jalakotillaa takapenkiltä siivotessa löytyi tämmönen korkkaamaton pistonhead kalja vähän. Se on siitä kyllä pullahtanut. On mennyt kaveri kyllä vähän huonon näköiseksi, että ehkä tästä malttaa jo luopua. En tiedä kyllä, että missä vaiheessa tämä on niinku voinut tänne autoon jäädä, että ei tätä ole niinku minnään lauluautonakaan käytetty tai muuta, että eikö tämä ihan omilta jäljiltä liettämään. Joo, ja tämmönenkin. Sitä on oltu Ylä-Savon sotella joskus töissä, kun on tämmönen kirjane hankittu. Täytyy sanoa, että se on onni, että ei ole tätä lääkehoidon osaamisen pätevyyttä tarvinnut osoittaa varmaan sitten missään vaiheessa, kun tämä kirjakin näyttää olevan täällä autossa. Jep, joo. Kyllä täällä alkaa jo niin kuin mustat osat näyttämään mustalta eikä harmaalta ja näin. Ja vaihekeppi samoin on muuttunut mustaksi jälleen ja housut on sen sijaan muuttunut harmaaksi. Ja kyllä se tuo teippiharja ihan eisti, että ei ole tuossakaan enää kessuja kilotolokulla, mitenkä oli silloin aikaisemmin. Ja onhan täältä muutenkin vähän tämä rojumäärä niin kuin huveentunut, että eiköhän myö pojat olla ihan tyytyväisiä niin kuin tähän suoritukseen. Minä luulen, että tämä meille riittää nyt tältä erää. Kyllähän se ihan fakta on, että imurojahan tämä auto pitäisi oikeasti niin kuin puhistaa tältä sisältä silleen kunnolla, eikä millään tuommoisilla lipukkaläpyköillä hinkuttamalla, mutta enpä minä ole niin viitseliäs, että kehtaisin semmoiseen ruveta.
Tästähän oikeastaan minä sain idean tähän auton siivoukseen, kun yksi minun kaveri Tuomakselle terveisiä vaellusvideota katsot, oli tässä taannoin minun kyyvissä, niin se oli jatkuva naputusta. Miksi tuossa on roskia, miksi tuossa on pölyä, miksi tuossa on sitä, miksi tuossa on tätä. Niin minä sitten siitä sissuuntuneena ajattelin, että no voisiko sitä pikkuriikkisen tietysti pyyhkästäkin aina joskus kerran vuoteenhan minä yleensä olen tämän auton siivannut, että keväällä yleensä, mutta se on nyt vähän jäänyt, kun nythän eletään jo ihan kesähän se on yli puolivälin kuitenkin, eli ei ole kevät enää, niin on tosissaan kevät siivoukset vähän myöhässä, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Joo, tuossa oi, onpa siinä ihan lämminkin näköjään tullut. Niin, kesälomallehan minä jään siinä heinäkuun lopulla sitten, niin pitää varmaan silloin käydä mikroa vikalista hakemassa. Minä ainakin yhden asian jo tiedän, että mistä se pomppaa, ja varmaanhan ne klassiset ruostereijätkin sieltä löytyy, ja sitten täytyykin mikravia huolettavaksi varmaan tuonne Urho Porsaan pajalle mahdollisesti. Minähän tämän sitten 10. päivä elokuuta tarvitsen niitä takaisin, koska silloin on Iisalmessa ABC Marjahassa kello 16 mikramiitti sinne. Sankoin joukoin saapuvat kaikki näillä pikku kötöstyksillä ajelevat ympäri Suomen. Se on siis Nissan Club Finlandin järjestämä juttu. Ja saapi sinne totta kai tulla muutkin, että tervetuloa vain kaikki mikrailijat sitten sinne. Mutta semmoinen tappaus oli tämän auton siivuu. Minäpä lähden käet pesemään. Eipä sen näykään, mutta mulla oli äsken napit ihan mustat, kun jotain paskoa tarttu jostain öljykanisterista varmaan. Niin katsotaanpa sitten, että pitäisikö tässä keksiä jotain lystiä. Kaalikin onhan tuo tietysti mieltäkin, kun on tullut tässä ahkeroitua ja aurinko paistaa, mutta eipä nyt lähdetä sille linjalle ollenkaan. Joo, minä tulin käymään täällä Paloisvuoren ulkoilualueella. Täällä on frisbeegolf ja kuntoportaat ja saunaniemi ja kangaslampi sitten siellä, mutta nyt ei mennä minnekään niistä, vaan nyt mennään paistamaan makkaraa. Varmaan ihan tutun näköistä seutukuntoa. Täällähän ollaan oltu striimeissä parinkin ottaeseen makkaranpaistossa ja sehän aina se nuotion tekeminen ollut vähän sitä sun tätä. Niin. Minä nyt varustauduin, että minä otin tähän muovipussiin Rouva Beachiltä lahjoituksena saatuja niitä sytytyspusseja ja sytkärin, toki myös toimivan sytkärin ihan tällä kertaa. Niin katsotaanpas, kuinka nyt saadaan nuotio syttymään. Täällä ei olekaan ihme kyllä muuta väkkeä, vaikka onkin näin hyvä ilma, mutta minä vähän luulen, että onko nyt sitten niin helteistä, niin ei makkarat ihmisille maistu. Vai onko nyt joku tulentekokielto? Ei kai sentä. Pitäisi ehkä muuten selvittää se asia ennen kuin tekee minkään valtakunnan avotulia. Mutta joo, asiaa vähän tutkin, kun mulle tuli vähän morkkis, että toimitaanko tässä aivan lainvastaisesti, niin kyllä sen voi tuommoiseen paikkaan sen nuotion tehdä, mutta täytyyhän se toki huolehtia, että se sammuu. Joo, ollaan täällä hakemassa vähän näitä puita, että eihän sitä ilman saada nuotiota syttymään. Nämä on vaan vähän tämmösiä ison sorttisia, mutta ei se haittaa. Nämä on nyt tällä kertaa ainakin noin, ainakin niinku kuivia, että eiköhän näillä yhdet makkarat paisteta. Ja onhan meillä sitten onneksi ne sytytyspussitkin, niin katsotaanpa sitten, että mitenkä ruvetaan tätä askartelemaan. Tämä on kyllä semmoinen video, että olisi melkein niinku kameramiestä tarvinnut tähän hommaan. Noin hieno nuotio siihen on nyt saatu aikaan ja tässä on näitä itse sytytyspussukoita sitten, että ohjeenahan vaan oli, että näitä laitetaan tänne sytytettävän aineksen joukkoon ja joo noin sytytetään. Niin, siitä sen pitäisi lähteä homman rokkaamaan sitten, mutta en tiedä, mulla on kyllä niin huonoa lykkyä aina näiden kanssa ollut, että kyllähän se suottaa olla, että ei tule tästäkään hommasta muuta kuin sanomista. Nyt rupesin miettimään, että kai nuo on tarkoitus olla nuo sytytyspussit niin kuin tuossa pikku muovipussissa, missä ne niin kuin on, mutta siellä sisällä on jotakin semmoista jauhetta tai jotakin semmoista mömmöä tai jotain ainetta, että minä vähän luulen, että jos sen pussin ottaa pois, niin se sitten leviää kuin jokisen evät ja hujaa sen paskat. Mutta toistaiseksihan tämä kyllä näyttää ihan lupaavalta, että kohta selviää sitten, että lähteekö se ihan ensi yrittämällä. Oho. Kyllä täytyy sanoa, että
ihan tässä lämmin tulee näitä hommia askarrellisesti. Täytyy sanoa, että on nuo sytytyspussit hyvä keksintä tämmöisille käyttömille kaupunkilaispenikoille, kun kyllä se siinä vaan nuotio roihuaa, niin täytyypä kohta paistaa ne makkarat. Ja mä itse asiassa tajan tähän niin, että mä lähdenkin sitten kotiin syömään. En ottanut sinappia nimittäin mukaan, enkä paperiakaan, että mulla tuli niin into lähteä, että ei mulla kun nuo makkarat ja no on mulla autossa sitten vesipulloja, foliota ja sen semmoista. Täällä on näitä vaarallisia vieraslajeja ja näitä villejä, lupiineja. Mutta on täällä ihan nuo maisemat kyllä korreen sorttiset. Täällähän se on sitten viikon piästä viikonloppuna silloin 5. päivä alkaa se Madfesti, semmonen rokettirolli metelimusiikki tapahtuma. Oletteko tulossa Madfesteihin? Minähän menen perjantaina kavereiden kanssa, niin ostettiin ihan varsin ne VIP-liput, kun ne sattui olemaan puoleen hintaan, niin siinähän sopi syyväkin sitten sillä VIP-lipulla ja muuta, että ihan hyvältä näytti se menu. Että jos olette tulossa Madfesteihin perjantaina 5. päivä, niin tulkaa käymään Solokumuusin juttusilla. Siinä ne pojat paistuu. Ihan perus hiillosmakkaraa on tällä kertaa ohjelmistossa. Kyllähän se varmaan olisi se hiilos pitänyt hiilosmakkaralle ja rillimakkaralle ylipäänsä odotella, mutta kun juttuhan niin, että kellohan alkaa olla 7 ja minä olen viimeksi syönyt silloin puolen päivän seutuja töissä, niin mulla on vähän näläkä ja oikeastaan se on minun mielestä vähän kivakin, että se makkara vähän silleen kärventyy, niin. Eiköhän noista ihan syötävät tule. Joo, siitä Madfestistähän minä äsken selvitin, niin onhan sitä sitten muutakin lystiä luvassa tälle kesseen, kun onhan ne olusettiin täällä Iisalaamessa. Nehän on sitten Madfestia seuraavana viikonloppuna ja siellähän on sitten Solokkumuussi taas 13. päivä jyskämässä. Siellä ei kyllä ne artistit siellä alusilla ole yhtään semmosia, että ne minua kiinnostaisi, mutta yhden kaverin kanssa mietittiin, että jos menisi ihan niin kuin vaan fiiliksen takia ja sillä viisiin, niin sieltä alusiltakin minut sitten löytää. Tämä on kyllä, täytyy sanoa, niin tähän mennessä ollut hirveän mukava tämä kesä, että paljon on tullut tehtyä semmoista kaikkea lystiä. Ja sitten vielä lystiä on lisää luvassa, kun on noita festareita ja muuta semmoista ohjelmata tässä. Anteeksi, mulla on nyt vähän fokus sekä perkele noissa kyrsissä että videon kuvaamisessa, niin tämä on vähän tämmöistä hössöttämistä. Ja ihan kiva oli kyllä, kun silloin juhannuksena tuli käytyä uimassakin. Minähän tykkään hirveästi uija, mutta mulla on jotenkin ehkä viime kesinä. En tiedä, mikä kesämasennus minua on vaivannut, mutta minä en ole suoriutunut vaan sinne uimaan. Ja minä en ole oikeasti suoriutunut tekemään juuri mitään semmoista mukavata, mistä minä oikeasti nautin. Että ne on mennyt vaan ihan ähöttäessä ja möllöttäessä ja töitä tehessä ja angstatessa. Niin nyt on kyllä tullut otettua siitä eestä sitten ilo irti. Eikös rupeakin näyttämään jo ihan kohtuulliselta. Maistellaanpa sitten kotona, että tulko niistä seikkailulta kotiin selvitty. Ja nyt on sitten kyytipoikana pespimaksia makkaroille ja sitten ihan sinappia. Niin maistetaanpas, minkälaisia tuli nuotiomakkaroista. Hyvältä ne ainakin näyttää ja tuoksuu. Joo, minähän tosiaan vaatimattomasti ne 4 makkaraa itselleni paistoin. Eihän se nyt nainen eikä mikään ole semmoinen, joka ei 4 makkaraa jaksa syö, mutta Hennapa syö 7. Myöhän ollaan Hennan kanssa jo päälle 10 vuotta kulettu sillä läskit, rekkalespot lempinimellä, niin tällä tavalla myös sitä sitten ylläpietää, että makkarata ja muuta mukaan vaan. Hyvähän se on. Ei voi muuta sanoa. Tämä on tämä hiilosmakkara kyllä jännä, että tätä jos ostat ja vaikka mikrossa lämmität tai sähköuunissa paistat, niin ei se ole suorastaan paha makusta, että ei se oikein ole millekään, mutta annas olla, kun paistat sen nuotiolla, niin jo vain on hyvää. Joo, nytpä minä tajan keskittyä aterioimaan näitä ja sitten pitää lähteä suihkuun ja mitäs tässä vielä illan vielä keksii? Tuskin mitään sen ihmeempää, kun huomenna on työpäivä, niin makkoomaan joutaa ihan ajallaansa. Ai, purasin hunkulain. Mutta
Kiitoksia, jos jaksoit katsella videon. Kiitos muuten myös hirveästi kaikille uusille tilaajille. Ja kaikille, ketkä on muutenkin videota kahtonut, että kiva taas huomata, että oli hullujen huono juhannusvideokin ihan tykätty juttu. Katsotaanhan, että saahanko kohta kaljahaaste kahdeksikko sitten rykästyä eetteriin, että mitään siitä 38 tilloa joko siitä puuttuu sitten siitä. Ja jos tulee kaljahaaste 8, niin sitä aletaan olla aika pelottavan lähellä sitä täyttä tonttua, mikä tietää sitä vuorokauden live-riimiä, niin kuin on ennen niin sanottu. Mutta tämä oli tämmönen tapaus nyt sitten tällä kerralla. Nähdään lauantaina kello 17 striimissä ja oikein mukavaa päivää kaikille ja heippa hei, heippa hei!